No joo, terve vaan kaikille ja Toni Vainikkala. Ammatiltani veturin kuljettaja ja halusin kantaa tähän etäräpä asiaan. Elikkä te jokaisen täytyy ymmärtää, että meidän nykyiset radat on erittäin huonossa kunnossa. Ja nyt suunnitellaan itärataa Oulusta Porvoon kautta Helsinkiin. Hintalappu on tällä hetkellä noin 1,7 miljardia, eli 1700 miljoonaa. Kyllä jokaisen täytyy ymmärtää, että prioriteetti täytyy olla ensinnäkin vanhat radat kunnossa. Niissä on kuitenkin korjausvelkaa. Toinen asia, mikä haluaisin ottaa esille tässä kuntapolitiikassa, on se, että päätöksenteko. Siihen täytyy saada sellaista jämäkkyyttä. Päätöksiä täytyy uskaltaa tehdä kuntapolitiikassa ja valtuustossa. Jos asioita vaan pyöritellään ja siirretään, niin ei mikään ole se päätöksessä. Täytyy olla sellaisia henkilöitä, rohkeita päätöksiä, että saadaan kuntalaisten etu ennen kaikkea päätöksiä. Niin kuin Seitti tuossa aikaisemmin otti puheeksi, että Kouvola on aika huono maine näissä huonoissa kannattavattomissa hankkeissa, että on aikanaan tehty putkitehasta ja kaikenlaista muuta. Nyt on tämä surullisen kuuluisa RRT-hanke, mikä ei kyllä uskoakseni varmaan koskaan tuota yhtään mitään. Toivottavasti joskus tuottaisi, mutta jos ei tuota, niin kyllä raatteja. Yli 30 miljoonaa sinne on kuntalaisten rahaa. Valtakunnan politiikka on aina puhunut. Jussi otti hyvin tuossa esille, että ei se voi olla näin, että me täällä Suomessa niin verotetaan itsemme täysin kuiviksi ja annetaan sitten rahaa sellaisiin maihin, mitkä ei käytä sitä rahaa järkevästi. Minusta omasta lapsuudesta niin nälkäpäiväkeräyksiä ja kaikki muita keräyksiä on aina edelleen siellä nähdään. Se ei ole tuottava yhtään mitään. Silti ollaan sinne laitettu viikossa. Kaikki raha, mitä suomalainen veronmaksaja maksaa, pääasiassa kyllä täytyy käyttää suomalaisesti. Ei voi olla sille, että me täällä itse korjutetaan itseämme ja nähdään nälkää ja meillä on vanhuksia, pidetään huonosti ja samaan aikaan me annetaan rahaa. Se ei vaan yksinkertaisesti vaan reilu. Kaikille, ketkä on kiinnostunut politiikasta ja haluaa lähteä mukaan kuntapolitiikkaan ja muuta. Kunnalla on mukaan ja rohkeutta se vaatii. Rohkeasti vaan mukaan ja nimeä paperiin ja päättämään kunnan asioista. Ja me sitten saadaan hyvä perus. Kiitoksia paljon.